Hoi. Meeting room on tämmönen. Täältä mennään johonkin sakelin swampiin. Tosta tulee kaasut. Kuka ei näe, että mä menen tänne, which is nice. Paitsi jos impostorit näkee tosta läpi. Nice. Meikä oli mainaamas. Tähän on mahtava kenttä. Kasi on... missä? Kasi? Halo. Kasi mikki ei toimi. Kasi puhuu, mutta ei kuulu mitään. Ai kappas. Hei, tätä se pois. Moro! Sinne menee! Hieno! Mitä? Kauhee! Mitä sä et puhunut? Vau. Tein hiekkalinnan. Mitä? Mikä tää on? Muna? 30 sekunnin muna. Herra jestas. Se tulee. Kuin ammuttuna. Mitä on nää kaikki vetämästä ja jotain punttimeiningii? Mikä pumppaa rautaa? Pitäisikö munkin nyt testata se zipline, kun se on kuulemma niin hieno? Jaa, täällä tapahtui semmonen stäkkitappo, että huh. Miks aina samat kuolee? Miksi? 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 Ei vittu. Miksi? Voitteks te niinku oi? Miksi? Älkää targetatko. Onks tää bonfirella tää, siis onks tää siinä nuotiolla se ruumis? Ei ole, nuotio yläpuolella. Nuotio yläpuolella? Mä juoksin jotain vastaan siinä. Se oli Ilari. Ja taas mennä, väistäkää vastaan. Antakaa sen elää nyt! Ei vittu, antakaa sen elää! Let's him cook! Engineering. Mene nyt vittuun sen kätesvästä. Olen nähnyt jo, että Rauskin venttaali, eli se on todennäköisesti engineeri, niin... Hihihi! Mä kuolen tänne. Tää on Ilmari. Miten niin minä? Sä tulit täältä päin ja lähdit pakoon. Tai kannu itse asiassa, jompikumpi näistä. Te luulitte, että mä en löydä tätä! Se voi olla, että se oli molemmat. Mä olin knoppissa. Sitten mä lähdin siellä sinne kommunikaatioon päin, siplainiin pitkin. Ja te ette ole nähnyt ketään muuta tällä alueella? En ole nähnyt. Kun ei Ilmari. Mä sanoin, että Ilmari oli lähin. Miksi kannu? Tää oli mielenkiintoinen mun mielestä. Self-report. Tää on nyt aika kiva juttu, koska jos kannu kuoli tollain noin, niin heitetään se Ilmarikin nyt sitten. Vittua. No, sori, mä nyt vaan, se sun juoksura tai kun joku kuolee kafeterian taakse ja sit sä menet storagest ziplineen, niin se on just se, mitä mä esimerkiksi tekisin impostorina. Juoksee mahdollisimman pohjoisesta, sit sä menet siihen ziplineen, sit sä oot communicationista. En mä tiedä, mistä ruumiista pitää. Ja, tällä lailla. Sori. Itse asiassa tässä saattaa olla nyt sellainen, että mä oon perseillyt niin paljon, että mun on ainoa täskit. Kalastustäski tekemättä! Ei! Mä keilasin tän crewmateille. Oranssikala. Lila, tuleeko lila? Tässä saattaa olla nyt sellainen juttu, arvoisa herrasväki, että toi viimeinen palkki kokonaan tuolla ylhäällä on mun täskit, koska mä oon perseillyt ton venttimeiningin kanssa. Oisko se seifi heittää mut nyt ulos, niin mä voin tehdä ne nopeammin. Hei ystävät, lähetän apua. Nyt shifti. Puhko käteen. Shifti pohjaa. Te löydätte ruumiin, älkää reportatko sitä. Näin kaksi friksiä. Joo, ja toinen niistä tappoi leban. Älkää heittäkö käteen! Älkää! Mitä se? Vene, älä vittu sano sitä. Vene, mä tiedän mitä sä mietit. Se oli Rauski! Vene, liiskasi! Super Jessen! Täs kävi silleen hassusti, että mä epäilin, että Super Jesse on murhaaja. Ja mä teilasin sitä koko ajan. Sit vasta mä tulin kulman takaa ja sit mä näin, mikä oli totuus. Super Jesse oli syytön! Niinhän se vanha sanonlasku menee. Älä laita leipiä uppoavaan veneeseen. Ilmari, mä kaipaan, niin hän tekee tuon homme. Eli nyt sä tulee rastaja. Pelasta mut! Rulanko on minun ja kuidenkaan alukautilla. Joo, ja ei niin, sillä vähän peremmällä. Eidikin. Joo, minä olin kattomassa. Mä olin Labra Silmarin kanssa, rastaja juoksi sinne ja Ritu kattoi mit kaikki ikkunan takaa. Haluatteko te tietää, mistä tää ruumis löytyy? Joo. Se on Torage-ovella ja
rotta tuli mua communicationin rappu siis vastaan. No sit on aika helppo. Olisiko rotta ja kannu tappajat? Heitetään kannu. Kysymys, miksi minua epäilet? Koska sä et ole missään, kukaan ei ole sun niin kuin kanssas. Se on tässä mapissa se ongelma. Missään mun kanssa? Pitäisikö olla? Kuka sun kanssa on? Onko sun kavereita? Missä sun pari? Voidaan me olla tietysti skippiä tälleen, mutta mä sanoisin, että sun kannu ja rotta tässä vaiheessa. Eli Frix tosi vetänyt self-repoa. Kakka-kannu. Kakka-kannu! Ookko koskaan pannu? Hei, tiedätkö mitä me tehdään? Mennään kaukoputkeen ja kuollaan. Oh. Ritu! Totta kai minun tulee sitten käy näin, että mä joudun reporttaamaan. Totta kai. Mutta ei. Heitetään se rotta nyt pois. Tämä tein. Tapoit. Sä olit kafeteriassa. Mä olin siellä kafeteriassa, eikä mä nähnyt mitään ruumista. Näin kai, jos se oli kitchenissä ruumissa. Kun se on tosi epäilyttävää, että sä et edes puolusta itseäsi millään tavalla. Kirjataan sä näin. Kyllä mitä sä teit? Ei mitään. Periaatteessa vois kyllä ottaa tässä pikkuhiljaa sen käytännön, että jos ei crewmate osaa kommunikoida, mitä on tehnyt, missä on ollut, ketä on nähnyt, niin sit se vaan vitun lentää. Tule vähän sitä communicationia. Kannuhan se oli. Mitä? Okei, ei oo Friksi. Lookoutin tossa noin niinkun... Heitetään se kannu nyt jo menemään. Ei me nyt heitetä kannua menemään. No kun mä olin siinä communicationin alapuolella, että kannu on ainut henkilö, joka juoksee sieltä päin, se tappoi sinne. Ei. Vaan? Mä oon tullut kyllä sieltä päin, mutta en oo kyllä tappanut. Ja kuka siellä on ollut ja mitä sä oot tehnyt? Tiedätkö ne peruspuolustukset? Se on oikeasti varmaan kannu ja rotta. Ei minkäänlaista, tiedätkö? Ei minkäänlaista kitkaa siinä, kun niitä syytetään. Ei mitään. Ketä on nähnyt? Mitä on tehnyt? Ei se vaan, no jaa, okei. No viimeksi on nähnyt lookoutilla rotan ja sitten tuon nämä kaksi muuta kuollutta. Eli... Sä näit noin molemmat kuolleet siellä päin ja sä näit rotan. Hups. Ei minä tiedä, onko se tappanut. Miksi et sä syytä rottaa? Jos sua syötetään kannu. Lankoja frikka. Se on vitun kannu ja se on rotta! Saatana rotta! Ketä kaikki me ollaan heitetty ulos? Kannu ja? Kuka se olikaan, kun epäili venettä? Se oli minä. Jompikumpi oli oikein. Kannu tai vene. Oikeastaan kummatkin, koska... Ai niin, kun meillä on kolme impo. Vittu mä oon kingi. No niin tapelkaa. Kuka se teistä on? Mä oon hiljaa nyt. Ruulanko. Minä taas väitän, että tää rotta valehtelee, tai sitten se ei vaan nähny mä. Tai sitten se on editoin rauska. Tekakkaa tää. Mut ruolakas oli tosi tyhmää sanoa, että se oli minä. Koska mä heitin kaksi impoja pois. Se vois olla. Oon sillä ennenkin heittänyt bussia alle prukkaa. Vittu piiloon. Toivottavasti ne, jotka ei oo tehnyt tehtäviä, tekee tehtävät. Jee! Jee! No niin, se oli se rotta. Joku olis tullut sinne saatanan reaktorille. Mä menin piiloon. Niin siis kato, tää on. Jos sä oot crewmate ja joku hiilostaa sua, miksi et sä puhuis? Se oli se mun koko teoria näissä kahdessa keississä. Heitetään ne vittuun! Jos joku ei oo kuollut, se on mulle impo. Happy after pee. Wow, en malta odottaa, että menen tänne ja kuolen. Se kuiden vene. Mitä ne tekee? Se ei oo skuide. Ei oo skuide. Mä oon ollut veren kanssa kalastamassa, niin me kokkaillaan. Joo, ja mä kyyläsin näitä kahta, kun nää... Mitä vittua? Mitä? Niin? Soimpa. Piiloskuide. Minä näin harmaata. Se oli ruulanko, koska ruulankolla on harmat vaatteet. Totta muuta. No mä kumminkin kävin siellä ja siellä on ruulanko ja... Paskat, sä et oo käynyt sisällä. Et sinä kyllä käynyt sillä lapassa sisällä missään vaiheessa. Skip. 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 Se on pappavatu vastaan ruulanko ja kannu nyt. Tämä on hektinen tilanne. Te, joka kuolee, on syytön. Tittu se sieltä. Uimanen on hyvin saatanan epä. Itse asiassa kasi kans. Oi helvetti, mä haluan pois täältä ennen kuin kuole. Kasi seiso. Okei. Okay. Jes! No niin, sitten heitetään ruulanko ja kannu pois. No joo, minä olen tällä hetkellä siinä lähellä, mutta oottakaa nyt ennen kuin miks? Kuuntelette. Miksi? Se oli kirjaimellisesti aikaisemman rundil tää. Ruulanko ja kannu vastaan pappavatu. Kuka kuoli? Pappavatu. Kannu ja ruulanko lentää. Onko se Ilmari? Oh! Ilmari oli siinä, mutta se ei tehnyt sitä tehtävää. Perse. Kaksi ogaa juoksee peräkkäin ja toinen oga tappaa toisen. Frix taas muutui K2. En tappanut, juoksin sun edessä, olin greenhousein kohdalla. Mä en juoksu sun takana enää. Heitä Frix taas ulos. Mitä helvettiä? Heitä Frix taas ulos. Millä perusteella? Älkää. Ei. Kyllä, Frix taas vene. Ei, vittu kuunnelko rauska. Frix taas vene, easy. Mä en sä itteeni. Miks? Ei vittu. No nyt sä keilasit. No niin, ja Rauski lentää seuraavaksi. Luulee. Kaikki kuuntelee Rauski.
Have you checked your butthole? Skid up but a butthole. Where is he? Where's the son of a bitch? Niin voitteko heittää mut pois? Mä en vittu jaksa enää. Ette kuuntele Rauskia enää. Kuulostaa siltä, mä olin aika paljon OIKEASSA! Mä tapan pappapatun pappapatuna. Joku toinen impo lentää vittuun. Sit mä tapan Ogan Ogana. Vittu Frickstasi lentää sen takia vittuun. Oliko jotain sanottavaa? Minulle! Kenelläkään! Miten se tekee sen? Mä en tappanut ketään. Miten se tekee sen? Ritulla meni. Mistä se tietää? Se vaan tietää. No, keltainen. Edi Enigma haisee. Hohoo! Tapan kaikki. Vittu, te ootte kyllä eläimiä kaikki. mitä vittu, Frickstasi vetää, ei tee yhtäkään täskiä. 0 KPL-täskiä. Ei. Eri Gepperi 8 misti. Mä pysyn hengissä nyt vaan. Eri Gepperi 8 misti. Tää oli aivan saatanan mahtavaa. Tää oli aivan saatanan kaunista ja mahtavaa. Eri Gepperi 8 misti. Ne on meidän 3 impoa. Piste. Oho. Jaha. Selvä. Onko puolustettavaa? Sellaisia syytöksiä. Kerro vaan ensin, että... ja yksikin tekosyy, miksi ette te. Go. Kerro ensin perustelut. Ei, mä kysyin ensin kysymyksen. Sä vastaat siihen nyt, Kasi. Missä on ruumis? Sä vitun vastaat siihen nyt. Jonkunlaiset perustelut, että... Ei, mä kysyn sult kysymyksen. Puolustaudu! Puolustaudu! Missä on ruumis? Mitä vitun väliä? On sillä väliä! Täältä, että miksei oltais me. Niin, ja anna sä, miksei ei oo. Go. Koska en. Yksikin vitun tekosyy, miksei et olis sinä. Mä olen kiikareissa, mä katson laboratorion tasan yhtä henkilöä. Ja se henkilö kuolee. Sen vierestä venttaa. 8 Eri Gepperi. Ja sit se kolmas tyyppi, kuka se nyt vittu olikaan? Misti oli se kolmas. Misti, kiitos. Ja mä tiedän tasan tarkkaan, mihin te venttasitte vielä. Storage alapuolella. Koska se näkyy, kun sä lähdet kiikareet pois. Mä voin lentää teidän jälkeen heti. Aloitetaan Eri Gepperis, koska se oli se, joka tappoi. Ketä tässä nyt pitäisi sitten uskoa? Jos mä yksin kiikareilla syytän 3 henkilöä. Jumala. Mietitpä sitä. Minäkin olin siellä. Jos Rauski oli kiikareilla, niin miten sä et mua sitten nähnyt? Huomatkaa, että kun mä kysyin, että puolustakaa itseäni, niin ne ei ole sanonut yhtään mitään. 8 just... puolustus oli ei. Se oli siinä. Minä olen mining pitillä tällä hetkellä. Mitä Pisti Morsa sanoo tähän? Mä vaan niin hämmentynyt. Tuo Frickstasi tapettiin mun vitaaleista. Voi helvetti nyt. Ja seuraavaksi näette, kun mä äänestää 2. Mä en voi vaan enää painaa, se on se ongelma. Mä jään tähän seisomaan. Topa mut misti, et uskalla. Mä heittäydyn tähän eteen, kun se koittaa tappaa Ilmuri. Ei oo näkynyt Rauskia. Mä näin vissiin Baconin, sä tulit labroilla vastaan tai se. Mä ollaan kaikki napilla. Heitä se 8 seuraavaksi. Mä en oo nähnyt. Nyt on tilanne. Heitä se 8 seuraavaksi. Mä sanoin tää saman viimeksi, nyt on Rauski äänessä, mutta sä oot aina äänessä ja pitää paikkansa. Ja äsken kuulut 2 mut misti häin, mutta tappaukseni napilla äsken. Olisiko se Baconi sitten? Voi olla ihan rehellisesti, voi olla, että yksi niistä 3 meni väärin, jos se on se kirosana. Mut jos 8 oli siellä päin, niin mä annan kyllä äänen 8:lle. 2 tosiaan äänesti Rauskia, niinpä. Venet toi misti on seuraava. Mä en tee mitään. Mä vaan jään tähän. Ei mun tarvitse tehdä enää mitään. Mä kerroin teille, ketkä ne on. Mä vaan jään tähän. Mitä? Yritikö peittää nyt ruumiin tällä? Hei. Siis Rauski oli tässä meeting roomissa meidän kanssa. Ja nyt se on yhtäkkiä kuollut! Okay. Mitä tässä tapahtuu? Okay. Onks mä näin 2 Ilaria. Voiko joku nyt hämmentävin? No niin, on! Mulla on about niin kuin 70% varmuus, että se on siinä tapauksessa vene. Se on vene. Hypätkää tähän veneeseen, uppoamaan veneeseen. Mua pelottaa, notkona lai. Lähmittömmat. Ihana lämmin notski. Kuka se oli? Kannu, hei, toi oli vittu ballsy play, ei mulla muuta. Mä olin Shape Shifter ja Eri Gepperi lens ulos. Eikö se ollut Eri Gepperi vai? Et ollut minä! Niin kato, kun siinä on se chanssi, että joku niistä oli... Eri Gepperi! Mutta jos mä sanon ne 3 nimeä, niin ainakin 2 impostoria lentää, että se oli vaan huuhraus. On mielenkiintoista, että niinku Rasta oli silleen, että ensin Edi. Koska se saattaa olla silleen, että paikkoja Rastan tässä. Sori, en mä kuule sua näin kauan. Semmos alkoholi, niin mä olisin ihan vitun seis. Ei! Kuka vittu sen reportta? Sä oot niin saatanan tyhmä äijä! Mitä vittua?
Sä olet niin vitun tyhmä jätkä, sori. Mut sä oot niin vitun tyhmä jätkä, sori. Kaveri, siis Kannu, sä oot se vitun engineeri vai mitä? Niin, sä hyppäät ventist paikalle. Siellä on tilanne meneillään ja sit sä reportaat sen ruumiin. Missä on tilanne meneillään? Lookoutissa. Kerropa kaikki, kerro Kannu. Meillä kun oli tää skin change homma, niin mä hyppään sieltä ja sitten painan reporttia ja eihän mä vittu tiedä kuka vittu sen tappaa. Niinpä. Oltiin kaikki tuolla Lapran puolella tossa. Eli se jättää Okan Pekonin Rauskin. Heitä Pekonin. Tää on kivat maisemat. Mä haluan vaan kuunnella näitä meren ääniä ja juoda vähän olutta. Mitä se Kuivanen siinä trämppää? En mä oo mitään tehnyt tai tekemässä. Tehdään tehtävät vaan me voitetaan. No. Juuri näin. Ilari, te tehtävät. Rauske ei vissiin kalasta. Ei, mä vaan jäin sinne kuuntelemaan niitä mereääniä. Niin ei mulla mitään tekemistä enää. Oi, mihin se menee? Mihin se menee? Ai, helvettiläinen. Ei, Ruho, liian aikaisin, vittu. Liian vitun aikaisin. Täällähän on ruumis. Mitä tuossa tapahtuu? Niin missä se ruumis nyt sitten on? Onko se siellä? No siinä pullan vieressä. Mä menin vääriä tikapuita tuonne. No sit mä menin tuonne lookouttiin katsoen, että no te varmaan tavatte toisen, niin mä varmaan boostaan sit murhaaja. Mä muistan Mystiksen Legacy. Se on varmaan sit Rauski. Rauski oli tossa ja nyt se katosi johonkin. Mua pelotti ihan saakeli. Mä olen napilla. Niin, mikä helvetti siinä? Ei, sä juoksit äsken niin sinne mukanassa. Koko ton matka. Niin, ja sit mä juoksin takaisin, koska sinne meni kaikki napilta. Jopa Mystis meni sinne. Miten mä, kun mä en ole siellä, voin olla se tappaja? Kerro mun, Peetu. Mut sä olit siellä jossain kohtaa, kyllä. En ollut siellä asti lähelläkään. Mä kävin greenhousen yläpuolella, katoin, että miksi me kaikki lähdettiin siltä napilta. Siis, hetkinen, ketä oli? Tää on ihan selvästi Emmi, koska se hävis. Onko se ruumis? Siis onko se Peetu? Onko se ruumisreaktorilla? En ole minä. Siis tän on pakko olla Emmi, se on ainut, joka hävisi siitä. Odottako, missä se ruumis siis oli? Oliko se reaktorilla? Se on pullan. Mä oon aika varma. Siis Rauskin se täytyy olla. Se Rauski. En se ole. Mä olen napilla. Miten se henkilö, joka ei ole siellä päinkään, voi olla tappaja? Sä katosit siitä. Miten mä katosin? Mä olen napilla. Et ootko sä lait jokin? No en kai, kun sä olit sinä, joka murhas ne. No en oo vaan, että kysy vielä. Tässä on tää klippi. Rauski tos. Rauski lähtee. Emmi tulee ylhäältä päin. Siinähän se näkyy, se vitun Emmi hakkaa! No. Siinähän se vittu näkyy! Mitä? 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 Siis, onks Peetu, onks se saanut armeijassa jostain saatanan kengästä päähän tai jotain? Mitä hä? Siinähän se juoksee sen saatanan nenän edes. Se on Rauski. Ihan selvästi Rauski. Mikä? Millä vitun logiikalla? Se oli aivan täydellinen harhautus multa. Aiskahtaa paskaa. Se voi päättää. Peetu voi päättää nyt elämällään. Onko hän streamsniperi vai sokea? Impostor, kill and sabotage. Impostor meininki. Nyt kukaan ei nähnyt, kun mä venttasin tänne. Pekoni, tuu tänne. Nyt jumalauta. Mulla on info. Mä tappoin Erika. Näin taas kaukoputkesta. Tää helvettiä nyt taas. Joo, mä venttasin, koska mä oon engineeri muun muassa. Mä engineeri. Minä olen engineeri. Meillä voi olla kaksi engineeriä kyllä. Se on siinä, Raski niin, Kai mä vettasin. Pystyy olla kaksi. Erike tappo. Erike tappo. Erike hittoo. Mitä se on se Pekoni? Mä näytän sille, kun mä venttaan. Yeah, I got you. Lukautin tuossa ovella ja siinä ei näkynyt ruumista, mutta ainoastaan report-nappula oli. Mä näin Ruulangon siinä alapuolella silittämässä pettiään. En oo ollut siinä kyllä silittelemässä mitään lemmikkiä. Lukautilla? Mun mielestä Ruulanko kävi siinä. Siis, tällä rundilla en käynyt Lukautilla. Sanoitko sä, että mä olin sille ekalla rundilla siellä vai tasasta ja sustus jokin. Mä en ole nähnyt nyt ketään tuossa lookoutilla, koska mä oon ollut koko ajan siinä kamerassa, mutta meillä on mahdollinen olla 3 impoa ja nyt mä haluan, että joku lentää vittua. Helvetin hyvä logiikka. Ei vitus. Oh my god, reaktori. Oh, mitä mä teen? Kato, täällä on Pekonia Frikstasi kuolee. 5, 4, 3, 2, 1.
Hän on enkineeri muuten. Joo. Hieno peli, hieno peli. Vitun vittu! Rauski! Mä enkineeri! Vittu! Kiitos kaikille ihmisille, jotka pelasivat mun kanssa Among Usia. Kiitos hauskoista ja rasittavista hetkistä. Haluan myös kiittää näitä supertanksin antajia. Iso kiitos, Niko! Jeukko, The Ramses, Taikatonttu, Zetaxidifis, Antero, Sormi Persse, Captain Pete, Lahde Jyri, Juuso Pikkarainen, Uebonion, The Nun, Nikke Niskala, Miro Heimonen, Aleksi Roitto, Anatude, Esikammio ja Star for Dopamine. Kiitos myöskin näille tuhansille ihmisille, jotka oli katsomassa Among Us-pelejä Twitchin puolella. Kiitos jatkuvasta tuesta teille. Kiitos. Nähdään seuraavalla Sasibaka-videolla. Ei säädänä.